Viime viikon loppuna traagisesti menehtyneen Adam Johnsonin kuolema on kiihdyttänyt keskustelua pelaajien suojauksesta kaukalossa. NHL-historiasta löytyy useita rajuja onnettomuuksia, jotka ovat myös osaltaan olleet vaikuttamassa varustesääntöjä koskeviin muutoksiin. Kypärättömässä NHL:ssä oli jo nähty useita vakavia, ja esimerkiksi Gordie Howen 1950 sattuneessa tapauksessa lähes kuolettavia onnettomuuksia, mutta uusien pelaajien kypäräpakko astui voimaan vasta vuonna 1979. Greg McTavish pelasi vielä kaudella 96-97 ilman kypärää. Kypärissä on sen jälkeen uudistunut muun muassa visiirin käyttösäännöt vuonna 2013, mutta NHL:ssä pelaa edelleen useampi pelaaja ilman visiiriä. Muissa kuten ranteen ja kaulan tai niskan alueen viiltosuojissa suuri osa NHL-pelaajista tuntuu olevan haluton pakollisiin sääntöuudistuksiin. Useiden pelaajien näkemys on selvä. Jos suoja häiritsee pelaamista, ei sitä haluta käyttää. Mutta Adam Johnsonille tapahtunut tragedia on jo saanut muutoksen tuulia puhaltamaan niskasuojusten osalta. Pittsburgh Penguins, jota Johnson NHL-urallaan edusti, ilmoitti alkuviikosta, että sen farmijoukkueen pelaajille niskasuojusten käyttämisestä tulee pakollista. Ja Penguinsin NHL-ryhmässäkin on useampi pelaaja ottanut niskasuojukset käyttöönsä. Muun muassa ruotsalaispuolustaja Erik Karlsson, jonka taannoinen akillesjänteen viiltovamma on kiihdyttänyt Kevlar-sukkien käyttöä NHL:ssä, on ilmoittanut ottaneensa niskan viiltosuojan testiin. Trying it out. You know, it's available for us. So, you know, I don't think it's a bad thing and probably try it out for a little bit and see if I can get accustomed to it and then you know, go from there. Otetaan tässä vaiheessa mukaan keskustelun Philadelphian suunnalta Kimmo Timonen. Kime, mitäpäs kuuluu? Hei, hienoa päästä näinkin kovan studioporukan mukaan puhumaan meille rakkaasta lajista, eli jääkiekosta. Ja ei mitään, täällä on hieno iltapäivä menossa ja ruvetaan puhumaan jääkiekosta, ei kai täällä muuta. Tärkeä aihekin on puhuttavana. Jos vähän alustetaan tätä jotenkin varustekehitystä, mikä tuossa veljenkin insertissä tuli ilmi. Kypärät oli, ei nyt edellinen varuste, missä pelaajat ovat hanganneet vastaan, mutta jos ensimmäistä kertaa kypäriä käytettiin jo 20-30-luvun taitteessa ja lopulta 70-80-luvulla ne tulivat vakiovarusteeksi, niin tässä on ehkä jonkin sorttista samanlaista yhtäläisyyttä nyt kaulasuojakeskustelussa. Onko se, Kime, sun mielestä osa jonkinlaista machokulttuuria, että sitä kaulasuojaa ei haluta kaulaan laittaa? No mitä kypäriin tulee, niin jos katsotaan NHL-historiaa, niin ne on aika hitaita tekemään muutoksia, varsinkin mitä tulee pelaajien varusteisiin. Ja jos alusasuista puhutaan, niin nykypäivänä, jos katsotaan alusasuja, niin ne on kehittynyt niin paljon, että siellä on jo alusasussa kiinni valmiina tavallaan kaulasuoja, on rannesuoja, sukkia, missä on viilon estävää materiaalia. Eli tämä olisi minun näkemykseni mukaan niin todella helppo muutos jääkiekkoon, koska hei, mä näen sen silleen, että joka joukkueen tähtipelaajat rupeaisi käyttämään näitä, niin se siirtyy koko ajan alemmaksi ja alemmaksi muihin pelaajiin. Eli tämä alusasumuutos olisi todella helppo tehdä. No otetaanpas pöydästä kokeneelta kaksikolta vähän lisää kommentteja, mitä ajatuksia. Tällä hetkellä otetaan kaulasuojuksiin kiinni ja siihen, että niitä ei käytetä, mitä herää mieleen. Niin, no mun mielestä nyt olisi se aika naulaa semmoinen sääntö, että se olisi pakollinen, että koska tämä on niin tuore asia, että on järkyttävä onnettomuus, mikä tuossa sattui. Ainahan tuommoinen muutos, niin se herättää negatiivisia tunteita pelaajissa, koska ne on tosi taikauskoisia niistä kamoistaan, ne on tärkeitä, että lähtien siitä, että jotkut makuuttaa mailoja vessassa, että saa vähän likaisia maaleja ja se on sillä tasolla. Niin se, että muokataan sitä varustusta ja saatikka tuodaan sinne uusi elementti, niin moni on sitä vastaan, mutta tässä vaiheessa niin kyseessä on niin pieni muutos, että siitä ei mun mielestä ei pitäisi kysellä pelaajilta, vaan se pitäisi vaan naulaa semmoinen sääntö. Ja niin kuin Kime sanoi, niin siinä on eri ratkaisuja, että se voi olla erillinen kaulasuoja tai sitten, jos muistatte, Thomas Plekanekin pelasi tämmöisellä turtlenekillä ainakin ison osan uraansa, ja mä voisin kuvitella, että siinä on mukana ollut se kaulasuoja-aspekti siinä kaulaa peittävässä osassa, niin ei se kumminkaan. Pelaat tottuu siihen tosi nopeasti, ja siitä tulisi osa niiden normaalia varustusta, ja muutaman viikon päästä kukaan edes huomaa, että se on kaulalla. Ei kautta sanaakaan, se pitää naulata saman tien niin sinne pakolliseksi, ja sen kanssa pelaaja on aika helppo elää. Nämä viiltosukat ja nämä rannesuojat, mitkä on, niin ei ne tunnu oikeastaan missään, ja just kotimaan junnuille ja vanhemmille, niin pitäkää huolta, että ne varusteet on ihan oikeasti vimpan päälle
kunnossa, kun te lähetätte lapsia sinne harjoituksiin ja peleihin, että et oikeasti ne on hyvin suojattu. On ja, sit, ja jotenkin pelaat, niin varsinkin nuoret pelaat, niin siellä on aika paljon pääkopassa semmoinen kuolematon fiilis, että ei tässä mitään käy. Saatikka, että sä haluat näyttää kovalta ja mieheltä, ja sä et pidä niinku ekstra juttuja, jos se on vapaaehtoinen homma. Samasta syystä aikoina, kun itse meni NHL, niin mä otin tämän visiirin pois. Kun mä menin sinne, mä ajattelin, että mä oon samaan tavalla, ja mä en halua olla niinku nynny siinä heti ensimetrillä. Sitten kiekko kuullaan 40 tikkiä, ja seuraavana päivänä visiiri takaisin. Ne kaikki sanoi mulle, että minkä takia sä otit sen pois, että sä oot Euroopasta, että sä oot tänne tullut myllyttää, että pidä vaan päässä se. Ja siitä eteenpäin mä pidin sen, mutta piti kokeessa. Ja mä, silloin mä olin valmentajana, niin mä säikähdin tosi paljon silloin, kun muistat, kun Teemulla akillesjänne poikki, se luistin tuli sinne väliin. Mm. Sen päivän jälkeen niin mä pidin huolta, että mun joukkuessa on suojattu erittäin tarkasti nämä ja sitten nuo nilkat systeemit. Kyllä. Se herätti mut tosi pahasti. Mm. Ja sitten kun laji on vaarallinen, niin on. Siellä mennään todella kovaa ja vuosi vuodelta niin lujempaa mennään askissa. Ja siellä on monta asiaa, mitä siellä voi sattua pelaajalle. Ja itse mua aina kuumotti ehkä eniten ne tilanteet, missä jos mä menen kovaa hakemaan päädystä kiekkoa hyökkää takana, niin semmoinen, että on se sitten mun oma moka, on se sitten kaverin mailla tai jotain jalat alta ja päälle laitaan, niin ne oli ne, mikä itseä mietitytti. Ja sen takia NHL:n yksi parhaita sääntömuutoksia on ollut tämä hybridi pitkä. Kyllä. Kimelle vielä kaulasuojista ajatusta, että kun pelaajat nyt puhuvat, että tätä pitää testata ja vähän katsoa, että sopiiko se itselle. Onko tällaiset kommentit nyt jollain tavalla vähän hölmöjäkin, koska niin kuin Ossi sanoi, että toi kaulasuoja nyt ei ole mikään kovin niin kuin liikettä estävä tai mitenkään epämukava väline? No niin kuin Ossi toi tuossa esille, että pelaajat on aika tämmöisiä rituaalisia alaisia olevia ihmisiä, eli tehdään ihme asioita, pitää tuntea. Mä muistan omalta kohdalta sen, että mitä enemmän tuli ikää, niin sen vähemmän mä lisäsin varusteita. Eli piti tulla semmoinen rento olo ja mikä ei saanut painaa. Mutta nyt kun puhutaan tämmöisistä pienistä rannesuojista, ne voi olla kankaasta, mitkä estää sen viilon. Niskassa voi olla semmoinen kangas, mikä estää viilon, niin se ei voi olla kyllä este sen laittamiselle. Ja mä oon samaa mieltä poikien kanssa, että ei mitään kysymystä pelaajilta enää, vaan sääntö selväksi ja kaikki rupeaa pitämään niitä, niin kukaan ei puhu kahden kuukauden päästä enää mitään näistä varusteista. Se on sinne sovittu ja kaikki pitää sitä. Se on vähän sellainen ikävä juttu, että yleensäkin te nyt ette ole missään varustemerkillä töissä, etteikä sinänsä asiasta mitään tiedä, mutta tuotekehitys yleensä alkaa vasta siinä vaiheessa, kun tapahtuu onnettomuuksia. Ja ylipäänsä niin kuin kypärien kanssa aikaisemmin nähtiin sitä, että aluksi oli niitä Jofan VM:iä, mitkä ei juurikaan suojanneet, ja sitten 10 vuodessa tuli jo niin kuin parempia kypäriä. No kaulasuojien kanssa ollaan varmaan oltu siitä, että ei ole vielä ollut tarjolla ihan jokaiselle sopiviakaan malleja. Tuossa oli kuvituksessa näkyy Patrick Lainetta, jolla on ollut semmoinen poolopaita-tyyppinen, mutta sekin vähän valahtaa ikään kuin alas, joten tästä niin kun mennään pari vuotta eteenpäin, niin sittenhän se on ihan standardi, varsinkin jos se on pakotettu. Joo, ehdottomasti, ja kyllä mä taisin itsekin ehkä tehdä sitä, mä näin monen pelaajan tekemään sitä, kun kalasuoja oli täällä päin pakollinen, sit sä avaat sen ja saatat sieltä fyllin pois. Ja eihän se, siis sen takia säännön pitää olla, että se pitää olla kunnollinen kondiksessa, ihan niin kuin muutkin suojat ja tuomarit valvoo, niin ehdottomasti. Edelleen se ei ole niin iso asia, tämä kaulasuoja laittaa sinne, että ei se ole mikään ongelma. Haluatko ikä vielä niputtaa kaulasuoja, kun mennään visiirien pariin? Siis toi vaan nuijittava saman tien ja joo. Sillä siisti. No tämä oli aika tällainen yhteneväinen nuijanlyönti, eli kaulasuoja pakolliseksi ja heti. Mutta odotaan vähän lisätvistiä keskusteluun. Tuossa Ossi nosti Kime esiin jo tätä visiiritöntä aikaa, että otti visiirin itsekin pois. Ehkä se liittyy siihen NHL:n sen aikaiseen matsokulttuuriin 90-luvulla, ei juurikaan vielä visiiriä pidetty. Ja tällä hetkellä on enää 6 pelaajaa jäljellä, jotka ilman visiiriä NHL:ssä pelaavat. No, tässäkin kuvassa kohta näkyy junioreen peleistä tuttu koko häkki. Onko tässä jääkiekon tulevaisuus vai pysyykö pienemmässä visiirissä Kime jatkossakin? No, pitää sanoa tuohon Ossin tarinaan se, että mä olin ihan samalla tavalla 98, kun mä tulin NHL, niin mä en halua näyttää semmoista nössöltä savolaiselta, vaan menin peleihin ilman visiiriä ja ei mennyt kuin 4-5 peliä, niin mä olin täynnä haavoja joka puolella ja se meni nopeasti kyllä se visiiri takaisin siihen kypärään. Eli se maine oli vaan semmoiselle varsinkin eurooppalaisella pelaajilla aikoina, että pitää vetää ilman visiiriä, että on vähän kovempi jätkä. Ihan höpö puhetta. Ja nyt ollaan menossa oikeaan suuntaan. Mutta se, että jos me laitetaan häkki, niin mä oon sitä samaa mieltä vähän kuin tässä alussa
tässä niin kuin kaulasuojavan keskustelussa, että siitä nousisi todella iso älämölö, jos nyt pantaisi semmoinen pakolliseksi. Ehkä 5 vuodessa siihen tottuisi. NHL ei varmaan anna sitä tehdä jopa dollarit mielessä, että miettikääpä tilanne, että siellä on Connor McDavid on koko visiiri tai häkin takana, naamaa ei näy, niin se ei markkinoillistakaan ole järkevää. Ja ehkä semmoinen pointti, että siellä tulee semmoisia pieniä kuolleita kulmia, jos sulla on häkki. Ja sitten mä heittäisin yhden pointin, että mitä tapahtuu mailoille sen jälkeen, jos kaikilla on häkki. Että rupeeko ne nousemaan, tuleeko niitä kurkkuihin sitten sen sijaan, että niitä tulee välillä naamaan. Koska nyt ei ole pelkoa, että se maila osuu naamaan ja tulee jäähyjä. Nyt niillä mailalla voitaisiin tehdä mitä vaan. Niin siinä on sekin pointti, että onko se meneekö se vaaralliseksi sitten. Mutta mä uskon, että tämä, mikä nykypäivänä on sääntö, että se on puoli visiiri, niin sillä mennään loppuun asti. Joo, mä enää kanssa, että se toimisi, että sulla on tämä koko häkki tai pleksi. Varsinkaan vapaaehtoisena, että osa jätkistä on ilman ja osalla on se, että sehän saattaa, mulla on häkki sulle, niin leikkaa sun, tullaan kontaktiin, niin voi leikkaa sun naamarin auki. Tai just tämä, mistä Kime puhuu, niin tuo mailakäyttäytyminen, niin se ehkä olisi enää niin varovaista. Että ei, mä en näe, että se on ratkaisu. Mitä Sika ajattelee? En mä usko millään, että koko häkki tulee. Ei millään. Tuossa on tuo hyvä pointti Kimeltä se, että kun nuo mailat rupeaa sitten viuhtoon. Me nähdään, kun junnuja nousee aina ylöspäin, kun ne tulee häkkipeleistä miesten peliin, niin siellä tapahtuu jatkuvasti näitä mailalla ylöspäin, kun niitä ei ole tarvinnut välittää siellä junnuissa siitä, että se on yksi sellainen juttu. Mutta se, että se visiiri, niin kyllä se pitäisi olla sellaisessa paikassa, ettei se ole niin kuin Leksa Komarovilla. Tuolla. Lippiksenä. Mä vähän haluaisin kuitenkin haastaa tästä koko visiiri käyttämisestä. Siitäkin puhutaan, että se näkyvyys katvealueelle on vähän huonompi ja sitten tulisi enemmän näitä päähän kohdistuneita taklauksia, mutta onko se oikeasti, niin näkeekö sieltä mukaan sen verran paljon huonommin, että se on oikeasti riskitekijä, että päähän kohdistuneet taklaukset lisääntyvät? No, mulla on mennyt niin kauan aikaa, kun mä oon viimeksi pitänyt semmoista, että mä en oikein muista, että tuleeko sieltä katvealueita, mutta se, että edelleen, että jos niitä pidetään, niin mun mielestä se tuo mukanaan liikaa negatiivisia asioita sen sijaan, että se olisi tämmöinen tosi positiivinen muutos. Mulla oli oma kokemus. Tuli sellainen tollainen, että se on vähän sama kuin se koko visiiri tai tämmöinen, että siinä oli tossa, noin, kun meni hampaita sisään, niin me joudun vetää sellaisen kiskon tuohon. Niin mä 2 kertaa ajettiin pystyyn, niin mä heitin sen pois. Mä tuijottelin kiekkoon tuolta. Niin. Tiedätkö mitä, ja tästä päästään siihen, että samalla niin kuin turvakeskustelu, niin se ei ole vaan se, että kamat suojaa sua. Suojaa ja sillä sä teet pelistä turvallisen, vaan sä oot myös itse vastuussa siitä kaukalla turvallisuudesta. Ja mä tiedän, että sä oot ikään puhunut paljon siitä, että esimerkiksi kun suomalaisia pelaajia menee NHL, niin tämä vaikka taklattavan vastuu esimerkiksi, massiivinen asia kaukalossa, että sattuuko sulle jotain vai ei. Osaatko sä odottaa, tiedätkö milloin sitä mahdollisesti tulee vastaan? Niin siinä koko maskissa tulee pieniä sellaisia kulmia, tänne tulee vähän mustaa tonne noin ja tohon tulee tonne, niin. Mä en ihan näe sitä, että NHL liputtaa tuon koko häkin puolesta. Ehkä se on joskus tulevaisuudessa, mutta hei, tällä kaudellakin me on nähty pari pään kohdistunutta taklausta, joista onkin epätyypillisesti jaettu 4 matsia pelikieltoa aiemmilta kausilta tutun 2 matsin pelikiellon vuoksi. Jos nyt sivuutetaan se, että pitäisikö tässä tilanteessa Patrik Laineella olla ristikko vai ei, niin onko kuitenkin tässä se suuntaus, millä pelaajia sitten päästään suojelemaan, kun ne pelikiellot kasvavat? Ei, kyllä jos näitä taklauksia katsotaan, niin tällä ei ole mitään tekemistä, onko sulla häkki tai koko visiiri, että nämä tulee suoraan päähän. Muun muassa tässä Charlie McAvoy, kiekko on lähtenyt 2 sekuntia sitten lavasta, niin vielä ajetaan päähän ja suoraan päähän. Eli tällä ei ole mitään tekemistä ja tässä ei auttaisi, onko sulla häkki tai koko visiiri, tämä tulee suoraan päähän. Niin nämä on ihan hölmöjä taklauksia, tässä ei ole mistään muusta kyse. Vielä siihen aiheeseen kiinni. Viimeiset. Joo, no toi niitti, minkä Laine otti vastaan, niin se oli törkeä, se oli hyppy ja kyynärpää päähän, toi McAvoy, niin pommitin sama homma, että suoraan kuullaan. Mä en tiedä, mikä siinä on, että onko hänellä, uskaltaako hän tehdä tuota, kun siellä on esimerkiksi Lucic tällä hetkellä joukkueessa, vai ottaa vähän tuommoista roolia, en osaa sanoa, mutta niin kuin Kimä sanoi, niin tosiaan auta se, että onko sun häkki vai ei, niin se ei sillä lailla liity tuohon. Niin, siis toikin Laineen juttu oli, niin se oli aika kiihkeä peli. Siellä soitettiin suuta sitä ja tätä ja tota. Ja Kälkärillä oli oma tilanne ja ne muni sen pelinsä. Ja nehän on konttaa tuo, niin Andersen meni ihan vaan patin nurin, niin päätti kostaa. Ja samoin McAvoy,
Florida, hei, toi Boston pari, niin niillä oli edellisen vuoden raiveri, niin McAvoy meni aivan, siis varmaan joku tuo napsahti, päätti käydä vetämässä suunnin piirtein kiekoton täijää. Ja nyt se lusii 4 peliä. Tuskin GM, tuskin valmentaja on kauhean innoissaan, että heidän paras pakki on lusimassa 4 peliä tuo, koska olisi voinut tulla pitempikin tuosta. Kyllä, ja on noin kielot tehokkaita, ja myös se, kun se alkaa merkittävästi näkyy pelaajan lompakossa, niin kyllä se merkitsee. Sopivasti linjauksia tähän keskusteluun varmasti aihe pysyy tapetilla tässä näin viikkojen aikana.